Moikka kaikille ja tervetuloa tänne Vubu TVn pariin. Tänään mä pelaan Pigiä taas. Ja okei, mä hyppäsin tähän suoraan kyytiin tähän peliin. Mikä tässä on 6 minuuttia, 50 sekkaa aikaa. Kylviä lehtiä, katsotaan mikä meitä on täällä vastassa. Minkä näköinen Pigi, mitä ihmettä? Täällä onkin vastassa joku ihan samannäköinen hahmo kuin minä. En muuten osannut yhtään odottaa mutta toi oli hauska yllätys. Täällä on isä pappa liikkeellä. Ai. Tai siis toi Pigi, sitä mä tässä tarkoitan. Hei, nyt mä menen tänne alas. Ei, se seurasi mua. Oi, nyt mulla on tiukat paikat täällä kyllä. Tää on raivoissaan. Tää on botti siis. Hei, tossa on toi lankku, mä haluun ton. En mä saanut sitä. Mitä? Mitä se tekee? Jäi katsomaan, otaks mä sen vai en. No mä otin sen. Eikä. Oh no, sinne meni mun pelikaveri. Voi ei. Siellä oli suomalainen pelaaja OP-poliisi. Hän oli selvästi hankkinut tämän saman vaatetuksen, mikä mulla oli. Joten pakko kiittää. Kiitti kovasti. Hei, nyt mä otan ton. Mitä toi tekee tuolla? Mitä ihmettä? Tuutko sä sieltä? Mä oon täällä. Se odottaa mua. Okei, se jäi kytikselle nyt tohon noin sivusilmällä kattelee mua. Nyt mä en voi mennä tonne, koska mulle käy huonosti. Mä oon ansassa täällä näin. Okei. Se työns pään seinästä läpi. Ei löydy sieltä, hei. Mitä? Kulman taakse. Noni, nyt mun täytyy olla nopee. Erittäin nopee. Katsotaan, miskohas mä uskallan. Nyt mä voisin ehkä... No nyt! Toi ei päästä mua silmistä. Ei sitten hetkekskään. Mä oon yksinää tässä nyt selkeästikin. Tämä ei näytä hyvältä. Noni, mä sain sen jäämään tohon hetkeksi jumiin. Mut mihin mä... Eikä, mitä mä tein? Mä laitoin oven itteni edestä kiinni. Oh, tässä on varaa virheisiin, jos haluu täältä ulos, mutta tästä galleriasta ei taida hengissä päästä. Vaarallinen taidegalleria. Okei, mä menen tänne yläkertaan. Täällä ei oikein niinku mitään auki. No nyt mä saan tän. Yes. Ton. Pitäisikö mua ottaa toi vai teenkö tässä nyt glitchin näin? Tää on vaarallista. Ei kannattaisi kyykkiä. Katsotaan mikä on tilanne. Okei, mä yritän tältä puolelta. Onnistunko? Joo, mä näen täällä ennemmin kuun kuin ton, mitä tuo sisällä on. No kuuhan siellä näkyykin. Joo, mä keskityn olennaiseen. Tuolta toi tulee. Kumman mä otan? Mä otan tän. Hello! Se näki mut. Ihan kun se ei olisi voinut huomata mua mitenkään. Mä oon tosi huomaamaton. Olisi pitänyt valkkaa jotkut ruskeat vaatteet. No niin, okei. Hyvä. Se jäi vähän tanssahtelee tonne. Nyt on tullut mun aika. Pistää ovi kiinni tosta sen selän takaa. No niin. Homma etenee. Ai, tonne olisi tarvittu tuota vasaraa. Oh no. Eihän mä ehdi millään. Nyt nopee. Miksi tää on tehty niin ahtaaksi tää galleria? Toi vielä. Hei, toi. Muna mukaan. Eikö toi huomannut, että mä tulin tänne näin? Mä jää odottaa sitä. No en mä nyt ihan jää odottaa sitä. Paitsi, että kyllä mä katon, että mihin se katos. Sieltä se tulee. Ehkä sitä ei kannata jäädä odottelemaan. No niin. Keskitytään asiaan. Eli pyöritään ympyrää. Onko mulla vielä mahdollisuutta päästä täältä? Okei, se on nyt tuolla. Se on jokaisessa oviaukossa. No nyt se jäi tonne. Yes. Sieltä se tulee. Lievästi ahdistunut olo tässä galleriassa, kyllä. Olispa täällä muitakin vieraita. Mut ei oo. Ei ehdi hirveästi keskittyä näihin taideteoksiin. Siinä oli Mona Lisa. Se on varmaan kuin Roblox Lisa. Oh no, nyt tulee sieltä. Ei, älä tuu niin lähelle. Ei, nyt mä jäin jumi... Oh no, game over. Se oli siinä. Se sai mut kiinni. Mut hei, tietääks te mitä? Nyt mennäänkin ei seuraavaan peliin, vaan mennäänkin tonne shoppiin nimittäin. Täällä näkyy, että mä oon hankkinut näitä pigipisteitä vähän. Mä tein pientä shoppailua. Tai en mä vielä oo tehnyt shoppailua, vaan mä ajattelin ostaa tällä erää robuxeilla. Tein pientä siirtoa tossa ja mä ajattelin, että nyt voitais heittäytyä oikein villille tuulelle ja hankkii täältä mausy. Tää on tää uusin hahmo, mikä on nyt ilmestynyt tähän Pigiin. Ja mäpä ajattelin, että mä taidan ostaa tän tuosta.
pistetään ostoskoriin. Nyt on mausy ja sitten tällä samalla rytinällä mä ostan täältä teleporters. Mä ostan tää teleporttiansan, 2 kappaletta siitä. Noin, eiköhän näillä pärjätä vähän aikaa. Katsotaan mitä tästä tulee. En päässyt vielä käyttää näitä. Okei, nyt ollaan haussissa, sieltä tulee pigiää. Ja niin kuin näkyy, niin mä tulin tähän taas kesken kaiken. Täällä on enää muutama minuutti jäljellä. Teen tossa välissä vaatteiden vaihtoa, tosi tarpeellista. Mutta mä ajattelin, että mä vaihan tossa vähän hupparii. Ja tää on nyt tosiaan, tää on nyt ihan mun niskas koko ajan kiinni, koska tää on botti. Okei, mä yritän hämää sitä. Tää on ihan turha yrittääkään. Se on siitä huolimatta koko ajan siinä läsnä. Okei, pitääks mun muuttaa mun suunnitelmaa? Ehkä pitää. Vai jäädäänkö tekemään rundia tähän loppuajaksi? No ehkä ei, mä menen tänne. Katsotaan, siellä se hönkii niskassaan. Ei tosta pääse eroon kulmallakaan. Vasta sitten kun aika on kulunut. Mä menen täältä putkesta. Noniin, pääshän siitä. Onneksi tässä nyt on muitakin pelaajia. Ainakin tossa oli yksi. Noniin, mä suuntaan tänne näin. Katsotaan, mikä täällä on nytten tilanne. Hei, et oo syönyt taaskaan pizzaa. Pigi haluu ruuaksi tai ihan muuta kuin pizzaa. Hei, mä menen tänne kylppäriin, eikä. Nyt mä en ehdi. Ei! Kuissi noin kävi. Lyhyestä virsi kaunis vai miten se oli? Se oli kyllä nopeeta. Mennään saman tien seuraavaan mappiin, joka on... Mikä se on? Plant. Plant has been selected. No niin, ja sieltä tuli botti vai? Okei. No niin. Tästä päästään tosi toimiin. Katsotaan mikä meitä odottaa siellä. Ei päästä käyttää teleporttiansoja eikä mausyä vieläkään. En oo tosiaan onnistunut saamaan vielä tätä herra potaattoa, jotenka sen metsästäminen vielä jatkukoon. Okei, mutta mä yritän silti vetää taas ihan täysillä. Tai ainakin melkein. No niin. Tästä lähtee. Okei, mä suuntaan tänne saman tien tähän suuntaan. Mullehän jäi vielä noit pigipisteitä tonne noin, jotenka mun täytyy nyt miettiä, että minkä hahmon mä vielä ostaisin, koska mä voisin vielä shopata sieltä. Noni, täältä löytyy vihreä. Vähän hotsittais toi Billyn hankkiminen, mutta en tiedä vielä, katsotaan. Älkää kysykö minkä takia, sitä ei voi edes hyödyntää mitenkään näis missään mapissa, mutta se oli vaan sen verran erikoisemman näkönen. Ehkä sen takia, nyt toi lähti mun perään, ai, Batchi, älä viitti. No niin, mä pääsen tänne. Okei, nyt se on varmaan mun kintereillä tuo koko ajan. Sininen avain tosta. Mennään tästä näin, oi, se oli valkanut ton reitin. Eli siis suoran tien tosta. Mä menkin täältä, ai jaa, potattokin on siellä. Ja pikku George tuli sieltä. Okei. No niin, se on siinä mennyttä 20 sekkaa. Tässä on kaikki yhdessä koossa. George vähän kompuroi. Okei. No, mä menen sitten tästä, kun toi ei oo kauhean eloisa toi batchi tossa. Hyvin on aikaa vielä tässä pelissä. Okei, otetaan omena tosta ja annetaan Georgeille, koska me ollaan ystävällisiä tässä pelissä. Noi lähti tuolta, mutta mä menkin tästä. George lähti liukuen alas. Aha, potat on iskenyt silmänsä minuun. Mä odotan sitä. Ei se saa mua. Se on liian hidas. Okei, tän sanominen ehkä saattaa kostautua se, jos saa kulman takana iskee sieltä sen pyssyn kanssa. Okei, nyt mä menen tänne näin. Noniin, täällä on täysmeno päällä. Mennään vaikka tästä näin. Mä voisin kokeilla, pystyykö mä kiipeen näihin tolppiin. Mä mietin sitä tossa aikaisemmin, mutta ehkä mä en vielä koklaa. Mä menen eka kattoo. Patteri. Otetaan toi. Duracellia. Tää näyttää ainakin siltä. Joku ultra tää on. Tähän peliin sopis muuten se Duracell-pupu tuli vaan mieleen. Mut joo. Ei mul muuta. Mennään tästä näin. Potaatto menee siellä eteenpäin. Okei, ne meni tonne. Mut niin menen minäkin tänne. Mut mä menen eri suuntaan. Mitä se nyt tulee tänne näin? Se vaihto mieltään. Ai, nyt on vaarallista, nyt ei voi mennä. Okei, hyvä, se meni sinne alas. Mutta ei se mitään, mä sain patterin paikalleen jo kymmenien metrien päästä.
Elikkä se ei paljon haitannut. Onneksi tässä on tää silleen, että sä pystyt jotenkin laittamaan näitä tavaroita jo pidemmältä. Pitäisikö mennä tähän piiloon? Tää on tosi hyvä jemma. Ehkä ei. Mä menen tänne. Okei, täällä on nyt vähän rauhallisempi soppi. Nyt mä voisin kokeilla, pystyykö mä kiipeen näihin tolppiin. Katsotaan. Okei, ei onnistu. Se oli hyvin turhaa. Mutta aina kannattaa kokeilla jotain, jos vaikka keksisi jonkun uuden jutun. Mä menenkin täältä. Otetaan pari tanssiaskeleet tässä. Jep. Harhauduinko vähän tästä pelin ideasta? En tietenkään. No niin, lähdetään nyt etsimään näitä osia tähän näin, että päästään ulos täältä. Hyvin on aikaa vielä 6 minuuttia, 40 sekkaa. Okei. Katsotaas. Menkö loppumatkan tälleen? Ei vaan pysty olemaan pelleilemättä. Okei, no niin, noi tulee nyt tuolta noin, toi Batchi ja muut. Ei kannata mennä sinne. Se tekee tästä vähän hankalaa, kun ei voi mennä, mutta nyt se menee tohon suuntaan, okei. Nyt täytyy lähteä yrittää. Aha, okei, potaat on tossa kulmalla. Nyt on vaarallista. Ehkä nyt meen kuitenkin. Otetaan se riski, että vaikka jäisin kiinni. No joo, mä menen näiden kanssa tässä samaa matkaa näiden muiden pelaajien. Ja toivon, että saadaan toi dynamiitti jostakin. Ja se jostakin on täältä. Katsotaas. Eli nyt tuolta tulee toi liila putkilo. Katsotaas siinä. Jes, mä sain sen. Oi, potaatti on täällä. Hei, herra potaatto. Onneksi ton liikkeet ei ole mitkään nopeimmat. Noniin, nyt pitää saada nopea tää tohon. Ei, mitä se just siinä keskellä pyörii? Noniin, nyt. Noniin, nyt päästiin seuraavalle tasolle. Me yritän heti tehdä täällä glitchin. Me yritän tänne ujuttautua. Okei, ei siitä tullut mitään. Ehkä mä menen tänne. Katsotaas tätä. Jos vaikka tässä. Nyt on rauhallinen hetki. Nyt yritetään. Jes, täällä on kolikko. Nyt nopee. Huhhuh. Tässä voi käydä huonosti, kun tätä tekee. Noniin, nyt viedään tää tonne. Oh no, Batchi on täällä. Kulmilla. No, onneksi en oo yksin tässä näin, koska sit olisi vähän tiukempaa. Oh, se sai ton pelaajan tuolta. Oh. Okei, se jäi sinne rullailemaan. Oi. Ei, potaatto. Se koitu näköjään mun kohtaloksi loppujen lopuksi. Sitä mä vähän arvelinkin. Hei, mutta nyt on taas valkkautunut Plant ja Infection. No niin, nyt päästään katsomaan Mausia. Ja tässä vaiheessa mä itse asiassa haluaisin, että mut saadaan saman tien kiinni, mutta missä on Piggy? Se ei ole vielä spavnannut tänne näin, nyt mä odottelen sitä. Se mä en halua tulla napatuksi ton potaton toimesta, joten nyt pitää lähteä karkuun. Mä menen tänne tolpan taakse. Mä odotan, että se Piggy tulee tohon kohta. Kohta se ilmestyy. Tälle arealle. Siinä. No niin. Piggy has woken up. Nyt mä haluan tulla napatuksi. Näin. Siinä näkyy Mausy. Näyttää tosi kova kouraselta, mutta mä nappaan heti tän pelaajan. Mä haluan nähdä, mitä tää tekee. Oh. Ouchista. Mikä mulla on kädessä? Mulla on joku tommonen koukku. Sitten on joku tommonen... Mikä siinä on? Ketjut. Ketjukoukku tommonen. Järkyttävä. Sitten sillä on jotkut huopikkaat jalassa. Very scary, Mausy. Kertokaa ihmeessä tonne kommenttiboksiin, ootteko te ostanut tätä Mausy-hahmoa? Tää kyllä vaikuttaa ihan hauskalta. Oo. Tää näyttää mukavammalta kuin mitä se onkaan. Okei, nyt mä suuntaan tähän suuntaan. Jos joku vaikka olisi eksynyt tänne puolelle tätä mappia. Ei varmaan oo joo. Vai mihin suuntaan? Mä en osaa päättää mihin mä menen. Mä menen katsoa tuota Georgia. Katsotaas tätä. Tää odottaa täällä omenaa. Mä siirrän tätä. Tätä voi liikuttaa. Mä teen tästä vaikeeta sille... Tai niille viimeisille pelaajille. Niin nää varmaan tätä... Ei. No nyt se on siinä kulmassa. Toi oli todella hyödyllinen liike, mutta oli pakko tehdä se.
Okei, nyt mä en näe enää täällä ketään. Ne on mennyt hyvää jemmaa. Ehkä mä suuntaan tänne. Oh, game over! Siihen loppu plant mappi, mutta tässä on nyt mausi hahmo. Voiko ton lähempänä katsoa sitä? Ei varmaankaan. Mutta kiitos kun katsoit tän videon. Toivottavasti sä viihdyit tän parissa. Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Tuu silloin mukaan. Moi moi!